Get ready with us. Tänään me tehdään meidän aamutoimet. Moi, mä oon Tinia. Moi. Toi on sellainen runkkarihelmi. On garni. Tää on tämmöstä ruusuvettä. Me tungetaan se tällaiseen niinku... Etkö se vittu syönyt sitä? En. Tällaisen pallona, jos tän laittaa... Helvetin kuvaamaan, kun mä laitan tän velin alla. Eli tästä muuttuu tämmönen niinku pallo. Se olisi vittu kuvaa se. Tämmönen. Mun piti tehdä toi, kun sä sanoit se vitun get rubber. No niin, eli kuunnelkaas. Mä oon Tinia ja mä teen nyt tänne ennen helmiä. Joo, tuolta se siis näyttää. Piti laittaa hanskat käteen, koska tää on aika epähygienistä hommaa. Joo. Ai ei saa hanskoita tee. No se on ihan sokerin klähmäinen. No niin, nyt me pyhitään tällä ja ruusuvedellä meidän naamat. Näin tälle. Mitä on yleensä meidän aamutoi? Noin. Sitten me laitetaan nää roskiin. Sitten me tungetaan rasvaa meidän naamaan. No niin, nyt me laitetaan tällaista Nivean soft-rasvaa. Tää on aika vanha purkki. Mut tää on vaan puoli vuotta vanha. Vähän yli. Tää on siis tää on vuoden vanha tää purkki. Mistä on näin vähän? Nyt me levitetään tätä rasvapaskaa meidän naamaan. Ja ette saa kysyä, miksi me käytetään hanskoja. Tää on vaan vitun näästi, koska tähän. Ja nyt kun... Ja nyt kun me ollaan laitettu rasvaa meidän naamaan, niin me harjoitaan hiukset. Älä! Tää kuvaa prälli. Ai vittu! Se sattuu. Meneekö sinne IME-TV:seen? Saatiin valkoinen. Noin. Helmi. Joo, eli nyt me laitettais meidän hiuksiin öljyä. Me ollaan laitettu jo. Ja sit me laitettais sen jälkeen huuliöljyä. Mulla on tämmönen inkivääriversio, tämmönen Essensen huuliöljy. Mulla on tällainen... Mikä on tuosta? Essensen vadelma. Tää on Essensen vadelma. Mun mielestä tää on parempaa, koska niinku tää jättää turpakihelmi. Ja älä nyökkäile. Tää on parempaa, koska tää jättää samalla huulipunaa. Tää mikä sun huulilla syvää. Tätä pitää laittaa monta kerrosta, että tätä niinku tulee. Mä otan Noin. baarin kuumin ja seksikkäin, jäpä pidä musta. Ja nyt me niinku meikattais, mut kello on niin vähän vielä, niin ei me nyt vielä meikata. Me meikatais niinku päivämällä. Koska kello on nyt vasta 7. Tässä oli meidän Get Ready.